No niin, kämppä alkaa olla lähtö valmis. Ollaan saatu taas dumpattua tavarat näihin pakkauksiin. Osa vietiin jo pyörille. On tosiaan jonkun verran tuota päälle tulevaakin vielä. Mutta tästä sitten lähdetään, mihinkä se oli, Carcassonnen suuntaan. Joo. Katsotaan, se pitäisi olla semmonen reilu 4 tunnin ajo, jos ajaa noita isoja teitä. Me ei nyt lähdetä vuorille, koska tässä tuntuu, että on yksi vähän päivä tässä välissä, että jolloin pääsee liikahtaa hyvin, niin mennään kattoon, että mitä sieltä löytyy. Se on kuulemma Unescon maailman säilytys, kaiken maailman näitä paikkoja onkin. Pitäisi olla iso linna. Mutta täällä otettiin iisisti ja siirrettiin vähän sen kameralta tietoa tietokoneelle ja katsottiin Tour de Francea ja ladattiin pattereita. Nyt on laittu mikrofoni tähän kameraan. Mitäs me tehdään seuraavaksi? Sä pystyt selostaa. Joo, mutta mä en tiedä miltä se kuulostaa, kun se on tuolla leuan alla se mikki. No nyt testutaan, oikein pyörätään. No näytäpä. Sehän lähti ekalla. Katsotaan miten tälle käy. No niin, kiltisti. Joo. 60 on ajettu tankilta, niin ei tarvi heti pysähtyä, että ajetaan eteenpäin vaan. Tässähän oltiin levätty pari päivää Grenoblessa ja suunta oli kohti etelää. Ja ajateltiin, että huitastaan semmonen parin tunnin nopea siirtymä moottoriteitä ja valtateitä pitkin Carcassonneen ja sinne Ranskan eteläosastoon. Mutta kuis kävi? Se pari tuntia oli tuolla aika niinku optimistinen, että se navigaattorin arvio oli sen noin 4 tuntia nopeinta mahdollista reittiä. Siinä matkaa oli yli 400 kilometriä. Sateet vaihtui kyllä aika lämpimäksi keliksi. Eli tuossa kun lähdettiin liikenteeseen, niin vaikka me oltiin aika aamusta sitten menossa, niin se oli jo pitkästi yli 20 astetta lämmintä. Ja se kyllä tuntui melkein välittömästi, kun tuosta lähdettiin, että alkoi lämmittämään. Joo, ne puhtaat ajopuvut oli aika nopeasti sitten jo vähän hikiset ja alkoi uutta marinaadia pukkaamaan niihin. Ja vaikka tuolla näkyy, että siellä on vähän pilvehattaroita ja pilvistä keliä, mutta kyllä se niin kuin sen ukkosen jälkeen niin edelleen se oli aika hautova se keli. Että niin kuin semmoinen lämpöaalto oli päällä, että hikistä touhua se ajaminen oli kyllä tuona päivänä. Joo, tuossahan ajateltiin sillä lailla, että me käytetään nopeinta mahdollista reittiä, eli ainakin tietokoneen mukaan nopein mahdollinen reitti on noiden moottoriteiden kautta. Mutta se paljastui siihen, että meillä oli vähän huono ajoitus siihen, koska tuossa noiden päivien aikana oli kesälomat alkanut käytännössä kaikilla muilla paitsi meillä. Tadaa! On. Euroopan kesälomat alkaa ja kaikki suuntaa kohti merenrantaa. On. Eli siellä oli muutama muukin liikenteessä. No siellä oli muutama muukin liikenteessä. Meillähän reitti oli aika yksinkertainen tuossa, että ajettiin melkein etelään. Sitten tuossa kun päästään Välimeren rantaan, niin huikataan sitten sinne Carcassonnen suuntaan. Ja tavoitteena oli se, että päästään Espanjan päin mahdollisimman pitkälle sitten siirtymään. Mutta Carcassonnehan oli katsottu vähän etukäteen sillä kohteeksi, että minne kävellään. Sä olit pelannut sitä peliä, niin sehän oli aika mielenkiintoista. Olin pelannut, mutta tuossa oli varmaan ensimmäisiä tämmöisiä isompia jumeja, eli siinä oli risteykset oli monesti tuolla semmosia, että niissä liikenne puuroutui niin, että siinä pystyi olemaan monen kilometrin jonot sitten, että sieltä puikkelehditaan tuosta väleistä sitten menemään. Onneksi siinä autot ainakin välillä antoi siinä sen verran tilaa, että sitten mahtui ihan hyvin menemään. Aika ressaavaa hommaa. Ja oliko tää nyt niin, että tää ei vielä ollut Ranskassa sallittua? Vai miten sä sitä lakipykälää luitkaan? Oli se sallittua, mutta ei laissa. Just. Se oli ehkä tuossa vaiheessa maan tapa, että käytännössä se tuli lailliseksi sitten vasta vuodenvaihteessa toi meidän reissun jälkeen. Mutta siellä paikalliset näytti mallia, että miten tuolla ajetaan. Me ei kyllä ihan niin törkeästi uskallettu ajaa, koska siellä laissa sanottiin, että se täytyisi mennä tuossa 2 vasemmanpuolimaisen kaistan välistä. Sitten niin kuin ohittaa noita autoja silloin, jos ne on tosi pysähyksissä tai menee hiasta vauhtia. Joo, ja hetkellisestihän aina niin kuin liikenne sitten selkisi ja päästiin ajamaan ihan normivauhtia, mutta tosi paljon tuli noita sumppupaikkoja ja sitten kitkutettiin menemään. Mutta ei tullut mitään sivuosumia. Ei tullut aivan sillä lailla hyvin
hyvin tuossa, vaikka joutuu siinä kyllä pää pyörimään, että peilejä käytetään ja sitten joutuu katsomaan aika tarkasti sen, että mihinkä menee, koska tuo on varmaan tuskasta noille autoillekin, että kun se töksähtelee väliin. Nyt taitaa olla ensimmäinen tankkitauko meillä sitten tulossa. No joo, ja kyllä huomaa, että on jo kypärä hautonut päässä, kun on pikkuisen säätämistä, että mihin tankille mennään ja mistä maksetaan kortilla ja mistä käteisellä ja kaikkea muuta. Ei se mitään. Hyvinhän se sitten loppujen lopuksi saatiin. Bensaa tankit täyteen. Joo, siinä ihan alkumatkastahan oli sillä lailla, että siinä vielä ei ollut ihan tuskasen kuva, mutta tuossa oli jo sitten lähempänä 30 ilmalämpötilaa ja sitten ehkä tuossa asfaltin pinnassa ja tuolla autojen välissä vielä vähän enemmän. Ja se meidän mustat ajoasut, jotka on tarkoitettu tänne Suomen 3 vuoden aikaan, niin ei ole enää mikään kaikkein parhaat tuohon ajamiseen. Mutta silloin ei tiennyt paremmasta, niin sitähän vain paineli menee. Joo, mutta se, että ne pestiin justiin ja nyt ne on jo hikisenä sitten pari tuntia myöhemmin. Tuossa taitaa olla sillä lailla, että oli reissun tyhjimpään ajettu tankki. Että toistaiseksi, että siinä varmaan ajettiin joku 300 kilometriä sillä tankilla ennen kuin se täytettiin. Mutta siinä oli se, että se pikkusen aikaisemmin siellä Grenoblessa, että siinä oli ajettu joku varmaan 50 kilsaa pohjille, niin lähdettiin liikenteeseen. Noissa oli osa noista tankeista oli sillä lailla, että siellä ei käynyt kuin muistaakseni käteinen tai sitten piti sisälle mennä maksamaan, niin mieluummin maksettiin kortilla tuossa ulkona noita, jos oli mahdollista. Mutta nuo toimii aina vähän eri logiikalla kuin mitä meillä täällä Suomessa, niin piti arpoa sitä, että mistä otetaan sitä. Joo, ja minun logiikka ei toimi kyllä ollenkaan, että mä sen verran vähän ehkä maksoin noita kuluja, niin sitten kun mä siinä yritin siinä automaatilla säätää, niin eihän mä tajunnut niistä yhtään mitään, mutta en mä tiedä, poikkeako se nyt normaalista kauheasti. No jos oikein muistan, niin noissa oli usein se, että se kysyy jotain etuohjelmia, että haluatko sä liittyä johonkin bonussysteemiin, ja siellä oli semmoisia ylimääräisiä kysymyksiä, jotka sitten niin kuin hämäsi sitä, että se ei ollut niin suoraviivainen, kun ei kieltä osata kumminkaan, mutta se, että periaatteessa tiedetään, että no okei, painelen tosta, että jo haluan maksaa kortilla ja muuta tämmöistä. Mutta se heitti aina välillä semmoisen kierrepallon sinne väliin. Tässä mennään taas sitten liikenteen seassa, että se ei helpottanut kyllä koko matkalla täysin tuo, että siellä oli paljon porukkaa liikenteessä ja se oli aina niin kuin enemmän tai vähemmän jumissa tuo liikenne. En tiedä nyt. Kyllä siellä päästiin ajaa ihan tavallaan sitä normaaliakin nopeutta, mutta ei kovin pitkiä. Ei, kyllä se oli niinku, ja niitä oli niin paljon näitä sumppuja, niin tuntuu, että koko ajan ajetaan tämmöistä alivauhtia ja kieputellaan menemään autojen välissä. Et sillai aika raskasta päälle, että niinku tuossa joutuu keskittymään ihan eri tavalla. Ja sitten meillä oli täällä tämmönen rescue-tehtäväkin. No joo, siinä valitettavasti jäi tonne jumiin samaan ruuhkaan meidän kanssa joku tommonen, mä en tiedä onko se elintenkuljetusauto tai joku muu, joka sitten koitti päästä tuolta läpi, niin me hetken aikaa ajettiin siinä sen takana ja sitten kun huomattiin, että siellä niin kuin voisi tarvita apua, niin ajettiin etupuolelle ja lähdettiin sitten raivaamaan sille sitä uraa tuonne. Vähän suututettiin ehkä noita autoilijoita, mutta kyllä ne varmaan ymmärsi sen sitten, kun ne näki sen, että sieltä on tulossa tuommoinen pelastusajoneuvo sitten sieltä takaa. Sitä mä katsoin, että hollantilaisia oli hirveästi liikenteessä, että me jotenkin osuttiin siihen hetkeen, kun ne on lähtenyt aamuvarhaiselta Hollannista ajamaan niin etelää kohti. Niin Välimeren rantaan, niin oli justiin tolla kohtaa menossa sitten monen tuhannen hollantilaisen autoilijan parvi sitten silloin, kun me osuttiin sitten tuolle pätkälle. Tossa justiin koitetaan vähän raivata sitä tilaa sille, en mä tiedä onko se ambulanssi vai mikä elinkuljetusauto. Ja sitten kun se vähän sen niinku tuli paremmin rupesi liikkumaan nuo liikenteet, niin päästettiin se taas sitten edelle. Että mitähän me oltais menty? Oli se varmaan useampia kymmeniä kilometrejä että sen kanssa ajettiin tuolla sitten. Joo, ja se 3-4 tunnin päivämatka niin taisi venähtää 6 tunniksi ainakin. Taisi mennä vähän yli, eli siihen tuli käytännössä 1/3 lisää sitä matka-aikaa, että se keskinopeus tippui aika pieneksi. Toki sitten kun päästiin tuolta moottoritieltä pois, niin kuin tässä ollaan menossa ulosajon rampille, niin sitten se liikenne rauhoittui huomattavasti. Että ehkä seuraavalla kerralla ajetaan sitten sitä
kolminumeroista tietä, mieluummin tuolla, varsinkin tuohon vuoden aikaan. Niin siinä on enemmän niitä vaihtoehtoja sitten valita sitä reittiä, koska nuo maksulliset rampit on aika harvassa. Toki kun siellä oli monenlaista tallaajaa liikenteessä, niin sitten tuli välillä myös hankaluuksia. Eli tossa oli Sä pääsit avittamaan vähän. No joo, tää oli joku semmonen aputoimistopäivä, että justiin kun saatiin se ambulanssi liikenteeseen, niin sitä tuli seuraavana kieliongelma, että se ei pystynyt tai se henkilö, joka rahastaa tuolla, ei saanut selvää siitä, että kun se koitti luetella hänen pankkikorttinsa numeroita, että se saisi velotettua sieltä sen maksun tuosta. Mutta se oli mukava, että se tuli hakemaan tuossa kumminkin apua tuo herrasmies tuolta. Yes. You interphone. Yeah. Now. Hello. Hello. Do you need the number of the card? Yes, please. Okay, it's 4, 2, 7. No mitäs Carcassonnessa? Siinä oli pieni pakopeli taas lähtöä, että löydettiin majoitusta ja päästiin porteista sisälle, mutta sen jälkeenhän sehän oli aivan siinä linnoituksen vieressä se meidän majoitus. No siinä on, joo toki, se oli kävelymatkan päässä sitten linnoituksesta, sitten ei varmaan ollut kuin 3 tunnin kävely siihen linnoitukseen. 13 minuutin. 3 tunnin. Aika pitkä oli kyllä se matka siihen. Ei siihen ollut. Se oli aika lähellä siihen. Tuo oli kyllä omituinen tuo, että sitä on 2000 vuotta rakennettu tuota linnaa ja aina palaa kerrallaan ja sitten se on vallotettu ja rakennettu toiselta reunalta lisää. Että on varmasti ollut niinku, ja on edelleen semmoinen omituinen. Joo, ja komiat ne linnan seinämät ja linnotut. Niin kuin tavallaan se näyttää ihan semmoiselta keskiaikaiselta rakennelmalta. Et se on säilynyt tosi hyvin. Tossa oli meillä pakopeli, kun koitettiin päästä tuonne majoitukseen taas. Se on aika jännä, että niissä aina on jotain numerokoodeja tai muita, että sitä pitää ratkaista. Tuollakaan ei ollut respaa tai ketään henkilökuntaan liittyvää paikan puolella. Se on ihan hyvä, että ne tulee sulle viestinä, koska jos meidän pitäisi alkaa keksimään niitä, niin voisi olla pitkä ilta ennen kuin päästäisiin sisäpuolelle. 430-40 kilometriä tänne Carcassonneen ja ollaan nyt, mitä täältä löytyy. Mitenkäs se ajo meni? Mitään vai? No ei tapahtunut mitään siis, miten se nyt sanoisi? Ei mitään läheltä piti tilanteita, mutta se liikennehän meni niin kuin sillai puuroutu ja sitten se pysähteli aina välillä. Ja sitten me mentiin sieltä niin kuin 2 kaistan välistä. Ja sitä päästiin koittamaan tuossa aika paljonkin tänään, mutta nyt sitten jotakin aivan muuta. Käydään katsoa vähän vanhoja linnan jämiä tuolla. Missä me nyt ollaan? No me ollaan nyt tässä linnan kupeessa. Näytä tonne. Tää on joku Carcassonne kaupunki, niin se tuo linna kiertää sen kokonaan, mutta täällä ei tietenkään kerralla näy. Tuo näyttäisi kyllä hautausmaalta tämä puoli, mutta koitetaan päästä tonne sisälle, että mitä sieltä löytyy. Mitäs meinaat? Ja jykevä oli kyllä tuo linnake, että siinä on niin kuin ulkoapäin se näyttää aika semmoiselta luotaan työntävä. Niin ei haluaisi lähteä kiipeämään noita muurien yli tai yrittää vallottaa. No, tuossa oli hirveästi tuommoista niin puolustussysteemiä. Mutta siellä sisällähän se on totta kai sitten aika tiiviisti rakennettu. Eli siellä on seinässä rakennukset ja kapeat kadut. Se on semmoinen keskiaikainen kylä. Ja mukulakiveä, että hyvillä kengillähän sinne kannattaa lähteä kävelemään. On. Mutta ehdottomasti mukava käyntikohde. Ja muistaakseni tuonne sisälle pääsi niin kuin ilmaiseksi, mutta sitten siellä on varsinainen se linnanurkkaus, niin sinne piti maksaa jonkun verran sisälle. Mutta siellä oli tosi hieno
hieno käydä, koska siellä oli sitten monella kielellä nuo tai ne taulut, eli englannin kieleltäkin löytyi info siitä, että mitä siellä on ollut ja minkälaista siellä on ollut. Mutta ei kannata kyllä lähteä sillä tunniksi käymään, vaan Ei, pitemmäksi päiväreissu ajaksi. kyllä. Et meilläkin oli aika hätäinen reissu, kun me se puoli päivää niin kuin siellä oltiin. On. Ja tossahan oli sillä lailla, että me käytiin se linna katsomassa ja kierrettiin ja katsottiin vähän, että mitä siellä on jäljellä vielä niitä vanhoja. Aika paljon sitä oli rapautunut jo pois ja jonkun verran oli restauroitu, että oli tehty sen näköiseksi, mitä se joskus on ollut. Mutta sitten käytiinkö me kämpillä siinä välissä? Joo, Käytiin vaihtaa vähän kamppeita ja sitten me illalla lähdettiin takaisin sinne vanhaan kaupunkiin ja käytiin syömässä oikein hyvin. Ja tämä nyt oli Michelin luokan ravintola, joka tarjoili jotain... keskiaikaista ruokaa. Joo, Pottua ja lihaa ja makkaraa. on. Kuumaa oli ja maha tuli täyteen. Joo. Mitä Killi? Mikä Killi? Käypä syömässä välillä. Niin. Killa